Sateet on pidelty ja homma jatkuu ja kuitenkin teen tätä tilkkutäkkiä vielä, kun mulla on semmoinen taipumus, että mä teen hommat joko viimeiset päivät tai en ollenkaan ja yleensä kättelyt siihen ei ollenkaan. Mennään sivelemällä välillä, siellä sivelemällä ei hyvä, ei tasoton riittävä sinne. Joo. Ei sitten alkuunkaan. Kuitenkin niin, jos teet tällä tavalla, jos sulla ei ole liimattava bitumimattoa, niin kannattaa mitata ja leikata valmiiksi näitä paloja. Useampi kappale tai koko projekti, niin sitten voi kätevästi yhdellä kertaa. Yhdellä ja samalla kertaa niin lätkiä ne paikalle. Mielellään lätki vielä oikeinpäin, niin kuin oli aikoinutkin. Eli näin päin. Niin ei suotta tarvii häntä erityä, vaan että välillä ees taas koko ajan ja putsailla työvälineitä alustamassa ja niin päin pois. Eli valmiiksi leikkelee, mittaa ja leikkelee erityspaloja. Sitten vaan hetkinen, kenes eli mihin tää tonne. Sellainen päivitys vielä, että jos vedät varmasti ehjän ja uudehkoon peltiin, niin mä nyt vedin tähän, kun mä en muistanut miten mä oon aikanaan niitä tehnyt. Mä vedin tähän ekaksi kriittiset paikat sillä juoksevalla ja tunkeutuvalla emmellällä. Sitten mä vedin päälle vahamaisen Dinitrolin 77B, sitten vedin spreijattavan alustamassan. Ja viimeiseksi mä vedän sitten ton kiveniskusuojan. Mut tässä on nyt yksi kerros liikaa. Se kuivuu pirun hitaasti. Ja jos kyseessä on ainoa käyttöauto, niin se pitkä kuivumisaika, niin se voi tietää vähän sitten niin kuin käytännön pulmia. Mulla, kun tässä ei ole mikään kiire, kun tää on tämmönen harrasteauto, niin tää saa kuivua kaikessa rauhassa. Et jos vedät niin kuin varmasti terveeseen peltiin, molemmin puolin terveeseen peltiin, niin vedä ainoastaan alustamassa ja sitten noi bitumipalat. Tai sitten kiveniskusuoja ja liimaat sit siihen alustamassalla bitumipalat. Mä oon silloin aikana, mä en muistanut sitä, vaikka tässä tosiaan jo parikymmentä vuotta, kun mä oon niitä eristellyt niitä autoja, mutta ne oli aina korkeintaan 2-3 vuotta vanhoja tai jopa uusia. Ja niin mä muistaakseni sit kuitenkin, niin mä vedin vaan siveltävän alustamassani ja eristysmateriaalit. Tai sitten ton spreijattavan kiveniskumassan ja sitten sen päälle liimasin alustamassalla eristemateriaalit.